Moi, morjesta pöytään. Nyt on tekeillä toisien inhoama, toisien rakastama jauhemaksapihvejä. Varmasti osa lopettaa videon katselemisen tähän paikkaan, mutta sitten on niitä, jotka pitävät jauhemaksa tai yleensä jauhemaksaruuasta, niin kuin minäkin olen. Ja aion nyt sitten tehdä kuitenkin nämä jauhemaksapihvit tässä ihan kaikesta huolimatta. Että katsotaanpas, mitä tässä on tarvikkeita. Päätähtenä jauhettu naudanmaksa. Siitähän se syntyy. Sitten yleisesti käytetään perunaraastetta jauhemaksapihvejä tehtäessä, mutta minä teen lantturaasteesta. Mun mielestäni se on sopivampi tähän jauhemaksapihviin tai lantturaasteen. Makuasia tietysti sekin. Ja sinne tulee sitten yksi kananmuna mukaan sinne ja maustetaan meiramilla. Ja sitten kun mulla sattuu olemaan näitä valmiita sipulikuutioita, mä käytän niitä, koska ne nyt on ainakin pieneksi hakattuna, jolla ne hyvin sopeutuvat tuonne taikinaan ja helpottaa paistamistakin, kun on niin pientä. Siinä olisi se, mistä syntyy jauhemaksapihvit. Sitten lisukkeena teen ihan vaan porkkana raastetta ja raijuustoa laitan siihen mukaan. Sitten tietysti maksapihvien kanssa runsaasti paistettua sipulia, leikkaan ne renkaiksi, paistan pannulla tai kuulotan lähinnä. Sitten vielä maksaruokien kanssa on puolukka, mitä sopivin lisuke. Sitten vielä teen kastikkeen tämmöisestä valmista karrikastikkeesta, jolloin taikka mulla on tätä karria tuolla, näitä valmiita kastikkeita, kun mä oon tuonut ne vaunulta pois ja mä nyt käytän niitäkin tässä sitten. Joo, eipä mitään. Aloitellaan tässä hommelit. Aloitellaanpa sitten taikinan tekeminen, niin se lähtee tästä, kun noin. Se olisi siinä. Ja
sitten mä näitä sipulikuutioita. Ihan reilulaisesti. Niin kuin sipulia kuuluu ollakin. Sen käyttämisessä ei ole mitään säästeltävää. Sitä kuuluu olla runsaasti. Sitten olisi tämä lantturaaste. No joo. Siitäpähän se hommeli lähtee liikenteeseen. Sitten lisätään kananmuna. Maustetaan meeramilla. Suolaa unohtamatta. Tietysti tulee myöskin pippuria. Se on yhtä selvä asia kuin suolakin. Ainakin mun mittapuun mukaan. Siinähän se olisi nyt sitten tämä taikina. Joo, ja sitten tulisi kuulata näitä sipulirenkaita. Siinä oli taas tätä juoksevaa oivariin ja pannulla ja rypsiöljyä molempia. Olen havainnut erittäin hyväksi yhdistelmäksi ja suosittelen käytettäväksi. Joo, nämä lähtee tästä pikkuhiljaa. Nonni. Sittenpä olisi näiden pihvien paistamisen aika. Thank you.
kastike mulla on tuossa myöskin tuloillaan, eli se on nyt sitä karrikastiketta, jota nyt käytän. Ne on nyt semmoisia tosiaankin, mulla on vaunulla noita valmiskastikkeita, joilla pitää päästä aina helpolla. Ja mä olen nyt tuonut niitä pois, niin käytetään myöskin pois sitten. Karrikastike on ihan hyvä. Ei mitään muuta kuin odotellaan, että saadaan tästä paksapihviä ja sitten tuota perunoita tuolta kattilasta. Niin eiköhän tämä tästä sitten jo lähde. Rukataan. Hyvin onnistuu. Erittäin hyvin, sanoisin. No niin, tässä olisi nyt sitten tämän verran jauhemaksapiirejä. Sen verran niitä tuosta taikinasta tuli. Eiköhän nyt sitten katsota, että miltä nämä alkaa annoksessa näyttämään. Rakentelee sulle sen annoksen tässä. No niin, siinähän nyt sitten olisi jauhemaksapiirejä ja tällainen annos siitä nyt sitten syntyi, eli siellä on pari jauhemaksapihviä täällä. Sitten on tietysti tätä sipulia, runsaasti kulotettua sipulia.
Mulla on tässä tämä raaste. Sitä lanttu tuli nyt raastettua niin paljon, että en nyt sitten porkkana raaste tähän erikseen tehnyt, vaan käytiin tuota lantturaastetta. Sitten siellä on raijuustoa ja puolukkaa tietysti vähän. Ja siinä on sitten keitetyt potut tässä kyljessä. Että tällainen olisi nyt tämä annos. No niin, eipä tässä pitemmittä puhetta, niin maksapihvin tai jauhojen maksapihvien kimppuun sitten vaan. Että tällainen on jauhojen maksapihvi. Se vähän hajosi tietysti tuossa, mutta eipä se mitään haittaa. Maistetaan. Kyllä, kyllä. Pitkästä aikaa maksaruokaa ja enpä muista kuinka pitkä aika on, kun viimeksi on jauhojen maksapihvejä tehnyt, mutta kun niitä nyt alkoi tekemään mieli, niin nyt ainakin tein. Maistetaan raastetta vähän. Joo. Aivan hyvä ateria tästä tuli, että kyllä tätä vaan kelpaa syödä. Eipä mitään. Minä taas kerran kiittelen kovasti katselemisesta ja palaillaan taas näihin ruokavideoihin. Ja tässä kun eteenpäin mennään. Että moikka moi.